Mikä sulle on luksusta? Mikä sulle on luksusta? Mikä sulle on luksusta? Tuu tämän ryhmän kanssa sitä selvittelemään yhdessä, jos sua kiinnostaa ottaa siitä selvää. Mikä sulle on luksusta? Tuu tämän ryhmän kanssa sitä selvittelemään, jos sua kiinnostaa tutkia sitä itsessäsi ja sun omassa elämässäsi. Se on jokaiselle vähän omalaatuinen, erilainen juttu. Ja joillekin se on hyvin pieniä juttuja, arkipäiväisiä juttuja ja toisille sitten taas jotain semmoista isoa ja alati laajentuvaa. Meidän tarkoitus tässä ryhmässä on laajentaa meidän elämää, elämän kokemusta. Laajentaa sitä aukkoa, joka normaalisti on aika suppea, mistä mahtuu sitä luksuskategoriaan menevää kokemusta ja elämänlaatua läpi. Meidän tarkoituksena on tehdä siitä arkipäiväisempää, yleisempää ja katsoa, mitä siinä edessä on. Jotta me voidaan se tehdä, niin meidän on pitänyt perustaa ryhmä, jonka kanssa sitä voi tehdä, sitä itsensä laajentamista. Me tarvitaan mahdollisuus harjoitella konkreettisten asioiden parissa. Ja me tarvitaan myöskin mahdollisuus tienata vähän rahaa. Myös paljon rahaa, jos kunnolla haluaa heittäytyä. Se myöskin hyvin selkeästi edustaa sitä meidän omaa vastaanottokykyämme ja nostaa esiin todella tehokkaasti ne asiat konkretian tasolla, ei vaan oppikirjoja, manifestaatioharjoituksia tehden himassa, vaan oikeasti konkretian tasolla toimien, näkyen, puhuen, tehden, luoden, saaden aikaa jotain uutta, josta sitten vastapalkkioksi tulee meidän elämäämme lisää runsautta, millä me voidaan kokea just niitä asioita, mitkä antaa meille sitä luksuksen tunnetta. Tämä voi kuulostaa monimutkaiselta, mutta tämä on hyvin yksinkertaista. Jos sä haluat laajentaa itseäsi, niin ota yhteyttä. Me kerrotaan kyllä kaikki speksit tosi tarkasti ja selkeästi, jotta sä pääset mukaan helpoimmalla mahdollisella tavalla. Tätä ei tarvitse tehdä yksin, sun ei tarvitse tietää mitään. Sä saat kaiken tiedon, kaiken avun, kaiken tuen, mitä sä tällä polulla tarvit. Sitä varten me ollaan olemassa myöskin ryhmänä toistemme tukena.